Boris Brovnik. Jone on vaihtanut paikkaa. No joo, iske. Huomenna, mitä kello? Ei se vielä paljon. Paljon? Mitä paljon se on? 8. Sit mä heitän vielä lunta ihan. Niin minäkin, mutta ota lasin kiljua, ettei pääse tulemaan vaan rapulaa. No niin, joo. Minäkin oon ottanut, 2 lasia. Ai joo. No niin. Miten sä tänne sänkyy oot? Oliks tuolla myhkyräistä? Ei ollut myhkyräistä, mutta kun vittu kun on poljen se sohvan aina rikki. Se katkee pohon. Joo. Ja sä tiput sinne lokeroon. Niin mä valun sinne sitten sinne lattialle. No niin, mistä sä aikaisemmin ollut kun tässä semmos? En mä, kun aikaisemmin mä oon jaksanut olla polkematta sit sohvan. Sä narsuttelet hampaitas. Ei mulla ole hampaita, mitä mä narsutan. Kyllä se on, kyllä kuuluu sulla narskutus. No joo. No ei se mitään. Mutta anteeksi siitä. Nyt paskaksi siitä. Mä heräsin, niin mä otan nyt ainakin 2 lasia kiljua tässä näin, ettei tarvi aamulla ruveta kiljumaan sitten. Tuti, no ehkä mäkin tästä vielä sitten. Mäkin... Vittu, kun mä en edes muista eilisestä oikein mitään. Joku Rebate Mastercard. Eikö mikä se oli? R-ltä. Joo, pitää käydä sinne R-kioskille, että vaan hakee vähän saldoa sulla sinne. Niin sinne pitää viedä rahaa? Ei, kun täytyy käydä R-kioskille, että ostaa sellaisia latauslipukkeettiin. En. Etkä? Nyt mulla on mun eilinen, on mennyt pimeäksi. No, kyllä sulle selkii tänään se juttu. Joo. Minä otan 2 lasia kiljuja ja käyn nukkumaan. Ota ihmeessä. No joo. Ota säkin 2 lasia kiljuja, niin sitten taas ei tule ainakaan aamulla mitään oloja. No se voi sitten, tulla. Niin, nyt kun ottais 2 lasia terävää kiljua. Tästä on siis sitten ottaa. Ihan sama kuuluu. Onhan on nyt ollut villapaita päällä ja kaikki. No niin on. Tää on muuten ulkona helvetin kylmä muuten. Hei. Huomenta, iskä. Huomenta, poika. Mitenhän vittu siellä ulkona onkin noin saatanan kylmä? Oliko se nyt tuo? Mitä, melkein 27 pakkasta. Hyi helvetti. Tää on ihan kauheeta. Ei oo valkoisen ihmisen. Vittu täällä on hyvin. Ostakaa Kometin osia. Kaikki on moottorit ja kaikki lokarit ja penkit ja myynnissä ja kaikki. Mitä vaan ikinä tarvii. Jalkatappia ja... Mikäs toi tuolla jarrusatolla muuten onkaan? No en minä tiedä niistä nyt. Kometin osia. Nyt niitä olisi tarjolla. Moi.